Kuka olet ja mitä alaa opiskelet? Olen Pia Korpiniitty ja opiskelin elintarvikealalla ja suuntaudun elintarvikevalmistajaksi. Kuka olet ja mitä alaa opiskelet? Olen Henna Jylhänkangas ja opiskelen elintarvikealan perustutkintoa leipurikondittoripuolta. Mikä sai sinut valitsemaan juuri kyseisen alan? Mä valitsin ensin kondittoripuolen, mutta sitten me ollaan tehty noita elintarvikkeita, niin mä aloin kiinnostumaan sitten siitä, että pääsisi itse suunnittelemaan ja valmistamaan niitä elintarvikkeita, niin mä sitten vaihoin tuohon elintarvikkeiden valmistajaksi. Mikä sai sinut valitsemaan juuri kyseisen alan? No, se oli ainoa, mikä lähinnä kiinnosti mua täällä ammattikoulun puolelta ja tykkään tehdä ja leipoa tosi paljon, niin kuin laittaa ruokaa, niin se tuntui kaikista kiinnostavimmin. Minkälainen mielikuva sinulla oli omasta alastasi? No, ei mulla oikeastaan ollut minkäänlaista mielikuvaa siitä niin kuin etukäteen. Kävin tutustumassa tietenkin ja sitten sain sen kuvan, että paljon leivotaan ja käsillä tehdään ja se tuntui hyvältä vaihtoehdolta. Mitä on hyvä tietää alasta etukäteen ja millaisia taitoja siihen tarvitaan? Tänne koulullehan on mahdollista tulla vaikka tutustumaan 9 päiväksi ensin ja sitten vähän kysellä opettajilta, että millainen tämä ala on ja mihin tässä pääsee suuntautumaan. Oletko osallistunut alan liittyviin kisoihin tai tapahtumiin? Kyllä olen. Taitajakisoihin olen osallistunut ja ollaan semifinaaleista päästy ihan finaaliin. Ja viime keväänä tuli sitten kolmas sija sieltä, eli Suomen mestaruus, pronssi. Ja sitten ollaan myös osallistuttu Leipuriliiton kilpailuihin. Että se on ollut tosi plussa, että opettaja on ollut kiinnostunut lähtemään kanssa mukaan tämmöiseen. Minne haluaisit työllistyä? Mä oon ollut Rönkällä työharjoittelussa tekemässä lihavalmisteita ja lihajalosteita ja sinne mä oon nyt suuntautumassa niin lihan valmistukseen. Ja sitten kiinnostaisi ehkä tuo Tornion panimo myös, eli voisi päästä mahdollisesti sitten tekemään sitä olutta. Mihin haluaisit työllistyä? No mielelläni omalle alalle, mutta Pohjois-Suomeen mielellään, mutta se on haasteellista, kun Etelä-Suomessa on tämä meidän kahvilakulttuuri. Painotteisesti, niin sitten pitäisi löytää jotain täältä pohjoisesta, mutta omalta alalta. Todennäköisesti ehkä myös yrittäjyyttä haluaisin ajatella. Mikä on parasta Lappiassa opiskellessa? No, täällä on tosi hyvä ilmapiiri, että on mukavat opettajat ja opiskelijoiden kanssa tulee tosi hyvin toimeen ja meillä on niin kuin hyvä semmoinen yhteishenki.